Welcome to this winter wonderland, my home, Finland. Today I'm gonna interview the Finnish people about their Christmas traditions. Let's go! Mitäs sinä vietät joulua? No kyllähän se ihan perinteisesti siihen aaton ja joulupäivän rauhalliseen perheolemiseen liittyy, että syödään ja ollaan hyvin rauhassa ja ehkä vähän katsotaan mitä lahjoja tuli ja noin pois. Siinä se menee. Kiitos. Mitä joulu sinulle merkitsee? No, joulu merkitsee mulle antamisen iloa. Kiitos. No niin, mitäs sinä syöt jouluna? Mikä on lempi jouluruoka? Kinkun lisäksi porkkanalaatikko. No niin, mitenkäs sinä vietät joulua? Lukemalla, syömällä, makaamalla. That was a better sound.